Mä oon Iida ja nyt mä aion kertoa vähän omaa tarinaa omasta elämästä ja mun mielipiteistä ja miten ne on muokkautunut sellaisiksi, kun ne on muokkautunut. Meillä on sellainen kulttuuri tässä maailmassa, että niin kuin tietynlainen kehon kuva opetetaan jo pienestä asti. Sitä näkyy lasten ohjelmissa, mainoksissa, ihan kaikkialla. Ja meistä ei varmaan kukaan ole elänyt ilman, että olisi joskus itse ajatellut tai kuullut jonkun sanovan, että ei luoja voispa olla jollain tavalla erilainen ulkonäöltään. Voispa olla laihempi, lihaksikkaampi, mitä vaan. Pienestä asti sitä sit sai katsella niinku vierestä. Kun ihan vaikka oma äitikin katsoo peilistä itteensä, puristelee vähän tai vatsamakkaroita ja on silleen, vitsi, kun tuli taas syötyä tai jotain muuta vastaavaa, joka on ihan tyhmää ja sellaista pitäisi joutua katella. Lapset omaksuu sen kulttuurin, jonka aikuiset on jo omaksunut, koska aikuiset levittää sitä lapsiin. Ja sitten lapset levittää sitä toisiin lapsiin. Ja sitten muodostuu joillekin jopa niinku kiusaamisen aihe. Niinku jotenkin se on, että jos on vääränlainen ulkonäöltä, niin se on oikeutettu. Tai se oikeuttaa muut niin kuin sanomaan tyhmiä juttuja, kohtelemaan huonommin. Ja sekin on ihan älytöntä. Mun äitillä on ollut syömishäiriötaustaa. Mulla on ollut sellaisia ajatuksia niin kuin ala-asteella, joka on tosi nuorena niin mun päässä, että älä syö, ei saa syödä, tai että sun pitää liikkua enemmän. Ja siinä kohtaa, kun huomasi, että sellainen, että niinku ajattelee, että kun tuntee häpeää siitä, mitä tekee, että tuntee häpeää, jos syö, tuntee häpeää, jos ei syö, tuntee häpeää, jos liikkuu, tuntee häpeää, jos ei liiku, niin siinä niinku tajua, että nyt ei ole kaikki kohdallaan. Mun päässä niinku alkoi pyörimään sellainen, niinku, että hei, tämän asian ei pitäisi olla näin. Tämä ei toimi, tämä ei ole oikein. Pikkuhiljaa mediassa alkoi näkymään erilaisia niin kuin kehopositiivisuusliikkeitä ja kehopositiivisuussivuja ja artikkeleita. Ja ylipäänsä se niin kuin nousi silleen trendiksi. Et tajus, että ei ole niin kuin ainoa, joka ajattelee, että se homma ei voi toimia niin. Mutta jotenkin en mä niinku pystynyt sit heti samaistumaan niihinkään. Ne oli vähän sellaisia, niinku, että kaikki on täydellisiä just sellaisina kuin ne on. Ja et niinku kenenkään ei tarvitsisi muuttua mihinkään. Mutta en mä jotenkin itse ajatellut niinkään. Mä ajattelin itse, että ihminen ei ole ikinä valmis. Mutta sitten samaan aikaan myös ajattelin, että jotta voi muuttaa jotain itsessään, niin pitää ensin hyväksyä se puoli itsessään. Mä jotenkin ajattelin, että tässä on nyt sellainen rako, mihin mä voisin ehkä vähän työntää omaa sormea silleen varovaisesti, koska se on tosi herkkä aihe, siis ihmisten kehot. Ja sit koska mä oon itse aktiivinen sosiaalisen median käyttäjä, niin mulla vaan jotenkin jostain se lähti, että hei, maha maanantai, tää on nyt se juttu. Koska mahat oli jotenkin aina ollut se, minkä mä näin isoimpana ongelmana itsessäni ja mistä mä olin muilta kuullut eniten. Et liian iso maha. Liian löysä maha. Maha ei ole okei. Mut sit mä niinku jotenkin, en mä tiedä, päätin, että mahat on nyt okei. Piste. Se on niinku ihan, sillä ei ole mitään väliä, minkälainen se sun maha on. Varsinkin jos sulla on hyvä itse olla sen kanssa. Sit mä aloin tekemään sellaisia joka maanantai sellaisia postauksia, niin kuin, että no, hyvää maha maanantaita ja jotain kuvia erilaisista mahoista, videoita, jotain hassuttelujuttuja. Eikä mitään sen ihmeempää, ei mitään sellaista, niin kuin, että jes, että nyt niin kuin voimaannutaan tai ei mitään sellaista. Ihan vaan niin kuin jotenkin silleen, halusin tehdä sen mahdollisimman tavallaan neutraalisti. Silleen niin kuin tehdä siitä sellaisen tavallisen asian. Että se ei olisi mitään ihmeellistä. Ja en mä tiedä, ei siitä ole tullut mikään iso juttu, mutta ei sit mun puolesta tarviikaan tulla. Ja monet mun kaverit on ollut siitä tosi iloisia. On sanonut, että se tekee niinku
maanantaista paremman päivän tai jotenkin, että on tullut itsellekin vähän parempi mieli. Edes silleen hetkeksi aikaa, joka on jo sekin mun mielestä tosi tärkeää. Mä sain koko homman tosi paljon sit loppujen lopuksi tukea mun omalta äitiltä, vaikka se oli myös samaan aikaan ihminen, joka oli ollut peilin edessä silleen, että no, tulipas syötyä. Mut jotenkin se, että ei meistä kukaan haluisi tuntea huonoa oloa sit omasta mahasta. Se on sellaista kipuilua, sellaista epävarmuutta. Ja jos sä haluat muuttaa siinä jotain, niin niin pitkään kun pysytään niinku terveellisen rajoissa, niin sekin on ihan okei. No, siinäpä se mahamaanantai. Ja vähän omaa tarinaa myös. Mahat on tosi ihania. Rakastakaa teidän mahoja, kohdelkaa niitä hyvin.